Mika Nurmela, tervetuloa Pallo-TV:n vieraaksi. Jäit muutama vuosi sitten pois aktiivipelihommissa ja siirryit aika lailla suoraan Palloliiton leipiin. Mikäs on nyt tehtävä kuvasi? Kiitos. Tosiaan ensimmäinen päivä elokuuta 2014 siirryin Palloliittoon ja sen vuoden vielä pelasin. Ja tällä hetkellä mun tehtäväkuva on olla Pohjois-Suomessa aluevalmentajana ja sitten mä oon myös osana A-maajoukkueen valmennustiimiä. Siis Pohjois-Suomen aluevalmentajana eletään kevättä 2019. Miten pohjoissuomalainen jalkapallo voi tällä hetkellä, eli missäs me mennään? Niin, tuo laaja kysymys. Ja mun osalta, jos mä puhun nuorisovaiheesta, niin mun mielestä meillä menee aika hyvin. Meillä on kolme joukkuetta Pohjois-Suomesta PSM karsinnassa, eli Tornion Pallo 4-7, Rops ja Oulussa. Sen lisäksi, niin mikä mun tehtävän kuvaan kuuluu, on olla tämmöisen niin kuin huuhka- ja polun alkuvaiheessa, eli puhutaan 05-03 syntyneistä pelaajista. Ja, viime viikolla itse olin Eerikkilässä 04 poikien maajoukkueen leirillä ja siellä oli 6 pelaajaa Pohjois-Suomesta ja tällä hetkelläkin on 03 maajoukkueen leiri menossa Eerikkilässä ja siellä on 7 poikaa Pohjois-Suomesta. Niin, mä sanon, että me ollaan hyvällä tiellä. Totta kai pojat on vasta alkutaipaleilla omalla jalkapallouralla, mutta koko ajan parannetaan. Mitkä näet, että alue on suuri? Mitkä on suurimmat haasteet täällä Pohjois-Suomessa toimia aluevalmentajana? No, en mä tiedä, että aluevalmentajana itsessään niin kuin isoja haasteita on sillä tavalla, mutta kyllä mä nyt sanon, että tietenkin meidän tämä kylmä talvi niin tekee haasteellisen talviharjoitteluolosuhteet eri kaupungeissa, että jos puhutaan Pohjois-Suomen Rovaniemellä on halli, joka on vähän pienikokoinen. Torniossa onko hallia, isokokoista hallia ei ole. Oulussa meillä on yli 4000 jalkapalloharrastajaa ja meillä on yksi täysmittainen halli talveksi. Mutta onneksi siihen on tulossa ainakin Oulun osalta parannusta, että kaksi hallihanketta on tällä hetkellä ja toivottavasti molemmat menee maaliin ja ensi syksynä, kun taas uusi talviharjoittelukausi alkaa, niin meillä olisi pari uutta hallia. Eli mä sanon, että olosuhteet talviharjoitteluun on isoin haaste. Niin, mutta valo on näkyvissä siis tunnelin päässä. Verrataanpa nyt näitä pohjoisen poikia kontra etelään. Onko suurempia eroja nähtävissä jollain osa-alueella? No, kyllä mä sanon sen, että meillä seurat tekee ihan hyvää työtä Pohjois-Suomessa. Ja meillä on mun mielestä jopa vähän liian kriittisiäkin omaa toimintaa kohtaan. Meidän pojat tuossa siinä iässä, missä ne on mulla, eli niin kuin mä sanoin 13-15-vuotiaana, niin ei ole suuria eroja etelän poikiin verrattuna. Totta kai ehkä voi sanoa sen, että siellä on isommat massat, joten siellä tulee ehkä enemmän, mutta kyllä meidän pojat pärjää hyvin vertailun etelän poikiin. Se on kiva kuulla. Entä jos katsotaan vähän etäämälle, jos verrataan kansainvälisiin, silloin voidaan jo puhua suomalaisistakin pelaajista, ei yksimään pohjasuomalaisista. Entäs tämä ero sitten? Niin, totta kai sitä on vaikea verrata, että otetaanko me kiinni koko ajan kansainvälistä peliä tai kansainvälisiä pelaajan taitotasoja. Totta kai se on tavoitteena, mutta kyllä mä sanoin, että me ollaan otettu isoja harppauksia juniorimaajoukkueissa tai poikamaajoukkueissa, jos ajatellaan pelitapaan. Eli nyt jos ajatellaan, että esimerkiksi 01 syntyneet pelaajista Suomessa, niin taisi olla 10 pelaajaa, jotka siirtyi ulkomaisiin eri akatemioihin, jalkapalloseuroihin. Mun mielestä se on hieno määrä ja se johtuu osaksi myös siitä, että poikien maajoukkueessa pelataan tietyllä pelitavalla, semmoisella pelitavalla, jossa pyritään pallokontrolliin. Eli meidän pelaajat pääsee paremmin ja paremmin esille kansainvälisissä peleissä ja se antaa uusia mahdollisuuksia päästä ulkomaisiin seuroihin. Onko se itseisarvo päästä ulkomaisiin seuroihin? Se on aina riippuu pelaajasta, mutta meidän tietenkin Suomessa niin pitäisi pystyä tekemään asioita pikkusen paremmin, jotta me saataisiin sitä kansainvälistä kärkeä kiinni, mutta sielläkin mennään lujaa. Meidän tavoitteena on meidän poikapuolella, missä mäkin on paljon teen töitä, niin aluevalmentajana, niin meidän tehtävä on kuitenkin, tärkein tehtävä on tuottaa pelaajia A-maajoukkueeseen, löytää ne potentiaaliset pelaajat, jotka ehkä sitten 5-10 vuoden päästä pystyisi pelaamaan A-maajoukkueessa, mutta sitä kohti mennään.
Onko Pohjois-Suomi siis tarpeeksi haastava paikka kehittyä pelaajana? Onko täällä edellytyksiä kehittyä pelaajana? No kyllä mun mielestä on, että meillä on muutama huippuseura junioripuolella ja sitten meillä on kuitenkin edustusjoukkopuolellakin niin kuin hyviä seuroja Pohjois-Suomessa. Seurat koko ajan toimii paremmin, siellähän ne pelaajat kasvatetaan, eli se on yksi tärkeimpiä juttuja, että meidän seurakehitys toimii koko ajan, että me seurat todellakin panostavat siihen, että saadaan enemmän ja enemmän ammattivalmentajia, jossa ne pelaajat sitten paremmin pystyy kehittymään. Mutta koko ajan siinäkin ollaan otettu isoja steppejä mun mielestä eteenpäin, että seurat kehittyy koko ajan, pelaajat pääsee parempaan valmennukseen. On ollut nähtävissä tässä pari vuoden aikana muuttoliikettä eteenotetaan. Esimerkiksi Seinäjoki esimerkkinä, että Oulun seudulta on lähtenyt poikia lukio-opintojen perässä Seinäjoelle parempien harjoitusmahdollisuuksien takia. Mites tässä hommassa nyt mennään? Onko siellä tulossa mitään uutta? No joo, varmasti uutta on tulossa ihan lähipäivinä, mutta että ison juttuhan on siinä ollut se, että meillä on ollut Kastelin urheilulukio, johon on ollut vaikea päästä. Mä itse olen käynyt Kastelin urheilulukion 80-luvun loppupuolella ja silloin sinne otettiin sisälle 30 urheilijaa. Silloin oli 4 lajia, josta sinne otettiin urheilijoita. Sen jälkeen meidän kaupunki on kasvanut, meillä on tullut uusia lajeja mukaan ja edelleenkin sinne pääsee 40 urheilijaa. Eli se pääsyvaatimus Kastelin urheilulukion on liian kova ja sen takia me ei olla saatu jalkapalloilijoita tarpeeksi sisälle. Mutta toivottavasti ensi syksystä lähtien me saadaan uusi jalkapalloakatemia Ouluun, jossa pelaaja pystyy tosiaan toisella asteella niin panostamaan täysillä jalkapalloa. Eli ennen kello 17 kahden treenit takana, niin se kuulostaa tosi hyvältä ja sinne on vielä tulossa uutta akatemiavalmentajaa. Niin mä uskon, että siinä saadaan iso parannus. Ja varmasti yksi syy on se, että kun osa pojista lähti kuortaneelle, niin siinä se oli viimeinen herätys, että täälläkin tarvitsee tehdä jotain. Pelaajathan ovat siis keskiössä, mutta miten valmentajan tilanne? Onko tarpeeksi tasokkaita valmentajia ja mikä heidän määränsä on? Onko meillä tarpeeksi valmentajia? Niin, se on tosi tärkeä asia, että samalla lailla kun meidän pitää huolehtia pelaajakehityksestä ja mun mielestä meidän Pohjois-Suomessa pitäisi olla pelaajakehityksen osalta omavaraisia, eli meidän pääsarja seurat pitäisi saada pohjoissuomalaisia pelaajia. Sama juttu valmennuskehityksessä, että meidän pitää huolehtia, että meillä on alueella tarpeeksi valmentajakoulutuksia, joita on viime vuosina pystyttykin hyvin järjestämään. Eli että samanlaista omavaraisuutta, samanlaista potentiaalisten valmentajien löytämistä, mitä tehdään pelaajakehityksen puolella, pitäisi tehdä myös valmennuspuolella. Että edelleenkin Palloliiton isoja strategioita on tämä strategiakaudella se, että saadaan valmennusosaamista ja sen vaikuttavuutta kasvatettua. Ja siinä on laitettu steppejä. Iso juttu on tietenkin varmaan se lasten valmennus. Meillä on haaste suomalaisessa jalkapallossa se, että meillä onko meillä 80 000 alle 12-vuotiaista jalkapalloilijan alkua. Niin se on oikeastaan meidän tehtävä, että meidän pitää huolehtia, että jokaisella niistä on ammattitaitoinen valmentaja. Sitä kohti mennään koko ajan. Se ei ole helppoa, mutta sitä kohti mennään. Niin tuolla kentällä laidalla kuulee puhuttavasti, että me emme osaa opettaa pelaamaan. Pitääkö tämä paikkansa? No, se kuuluu siihen valmentajakoulutukseen ja valmentajakoulutuksen sisältöihin. Että kyllä mä ymmärrän, että me edelleenkin tullaan tulevaisuudessakin olemaan pitkälle, varsinkin lastenvalmennuksessa, niin isävalmentajasuhteet on tärkeitä, että meidän pitää saada se valmennuskoulutus, sen valmennuskoulutusstartti niin matalalle kynnykselle, että jokainen, joka alkaa valmentaa lapsia, voi mennä starttikoulutukseen, saa ne ensimmäiset ohjeet, miten toimia lasten kanssa ja mä uskon, että siihen tulee parannus tulevaisuudessa. Nyt tulee paha. Jos olisit diktaattori, mitä muuttaisit pohjoissuomalaisessa jalkapallossa? No, en mä hirveästi muutta sitä. Mä rakentasin vähän, en pelkästään niitä kahta hallia tähän Ouluseudulle. Mä laittaisin vielä kolmannen tänne. Sitten mä haluaisin täysmittaisia halleja Kemiin, Tornioon, Rovaniemellekin ainakin yhden. Ja sitten mun mielestä meidän Lappikin ansaitsee yhden täysmittaisen
jalkapallohalleja. Eli nämä talviharjoitteluolosuhteet, niihin pitäisi jokaisen kunnan panostaa, koska jalkapallo on suurin harrastetun laji Suomessa ja lapset ja ne valmentajat ansaitsee sen, että ne pystyvät liikuttaa lapsia hyvissä olosuhteissa. Mitä sulle merkitsee yhteisöllisyys jalkapallossa? No, ehkä lähimpänä kuitenkin on oman työnantajan Suomen Palloliiton tehtävä. Meillä on 140 000 rekisteröityä jalkapalloilijaa. Niistä 80 000 on alle 12-vuotiaista. Niin mun mielestä Palloliiton velvollisuus on huolehtia, että kaikki ne lapset saa riittävän hyvää valmennusta, kun he tulevat jalkapalloseuratoimintaan. Eli se on niin kuin iso asia, se on yhteiskunnallinen velvollisuus ja siihen meidän pitää laittaa isoja panoksia. Okei, sitten mennään vähän jalkapallon ulkopuolelle. Asut ilmeisesti vielä Oulussa. Joo. Paljonko tulee matkapäiviä noin vuodessa? Noin. Viime vuoden taisin tarkistaa, niin taisi olla 118. Eli reissua piisaa. Ja Pallo TV:n katselija varmasti kiinnostaa. Mitäs pojalle se Anselmille kuuluu tällä hetkellä? Anselmi aloittaa nyt toista kautta Tallinnassa FC Loorassa. Ja on ollut viime vuonna niin tyytyväinen, että halusi jatkaa siellä. Ja edelleen tekee kovasti töitä, että kehittyy jalkapalloilijana. Ja toivottavasti pikkuhiljaa menee eteenpäin. Ja kiitos Mika Nurmela tästä juttutuokiosta. Kiitos.